Ronnie Games tässä taas. Joo, mä teen tässä vähän ajan päästä Gunpackin. Ja muun muassa alan pelaamaan uutta peliä. Need for Speed Most Wanted. Hommasin PC:lle just vähän aikaa sitten. Ja niin, mä oon ollut pikkuhetki tässä nyt poissa, hommannut kuulokkeet tämmöttiin. Kuten huomasitte, viimeisen video oli toi sketchpätkä osa 2, minkä mä tein kavereiden kanssa. Juu, niin, ja kiitos tuhannesti, että olette subannut mua. Mä katoin eilen, mulla oli 13 subaajaa, sitten heti parin tunnin päästä mulla oli 14 subaajaa, ja heti aamulla mulla oli 15 subaajaa. Mä tiedän, ettei se oo paljon, mut kyllä se, niin, kun mä oon tämmönen pieni poika, 11-vuotias, ja niin, mun unelma oli YouTubata paljon, ja ja tämmöttiin siinä kävi. Niin, musta tuli tämmönen YouTube-tubettaja, jos sanois semmoinen. Niin, elikkä Gunpack. Ja mä oon Roni. Ja muistakaa tykätä, subata ja niin. Nähdään ensi kerralla.